Morjesta. Se on lauantai 24. päivä elokuuta. Nyt tänään alkaa tää Kuusiaidan puoleisen kattolautojen laitto. Ruoteet, räystäslaudat. Ihan ensimmäiseksi täytyy sahata nää korokerimat poikki tästä kattotuolin päistä. Ja ne me on sahannut ihan käsisahankaan, kun ei tässä nyt jäniksen selässä istuta. Ja aloitetaan vaikka täältä päästä. Kaksi on poikki. Vähän sinne. Lähemme. Nääkin voin ottaa käsisirkkelillä vetää, mutta otetaan nää nyt näin ja sitten käsisirkkelillä viistetään noi kattotuoli. Nämä. Ei ne näy sinne, mutta nämä alakulmat sitten pois. Sille, että ne jää vaakatasoon. Mennäs lukki pois ja me sinun haluaa sahata. Noin. Mikähän tässä on? Tässä on samanlainen ja mennes pois. Ja tuossa äskeisissä oli kans kolme peräkkäin noita pitkäjalkaisia elukoita. Täällä on vissiin suojainen paikka tuon riman alla olla. Sain tänään kaverin tohon jeesaamaan, niin nostelee mulle puita tohon ylös ja voi sahaa niitä poikki tässä alhaa, niin mun ei tarvi niin paljon juosta sit tikkailla ylös ja alas. Että Jari on ollut tossa pari päivää nyt ainakin aikaisemminkin jo, autteli ton toisen lappeen puolen. Kyllä se kummasta helpottaa, kun on siellä alamies kaverina. Vaikka tätä nyt yksin on ollut tarkoitus pääasiassa tehdä, niin tuommoisissa hommissa on ihan kiva, että on joku vähän jälppaamassa. Muutenkin se on aika tympeä toi kiipeily tuo katolla, mutta eipä siinä nyt kauaa mene. Varmaan 2-3 päivää, niin tääkin puolon ruodelauat paikallaan. Ja sit pääsee mittoja ottamaan, että minkä verran sitä kattopeltiä tilata. Noin, se oli viimeinen pätkä ja seuraavaksi otetaan täältä päältä tänne tulevan ruodelaudan yläpinnasta. Se räystäslaudan leveys, eli 150 mm tänne, eli käytännössä 90 mm kattotuoliin näkyviin, laitetaan siihen viiru ja tähän päätyy. Ja sitten passin kanssa piirretään tuohon vaakatasoon katkaisuviiru ja otetaan nämä alakulmat pois, niin saadaan vähän kevyempi luukki tähän alareunaan. Ei tunne raskaan näköiseksi, sitten se riittää toi 150 mm räystäslauta peittämään sen kattotuolin päälle. Myös se katkaisupinta tästä alapuolelta, sekä tämä pääty. Luonnollisesti tervataan, tuli kuumalla, terva vernissä, reilusti tärpätteen seassa siruksella. Näin. Joo, eli näin. Tuohon pannaan nyt se tuleva ruodelauta malliksi. Sitten otetaan tästä ruodelaudan päästä. Se tulee se räystäslauta tämän yläpinnan kanssa tasan. Ja tosta otetaan nyt toi 150 milliä. Se ei haittaa mitään, vaikka se olisi vähän vähemmänkin kuin sen 150 milliä, mutta maksimissaan siitä, ettei tämä pää jää paljaaksi sen tulevan otsalaudan alta. Se on 45 on ihan hyvä. Niin me voidaan katsoa tästä nyt sitten, että se on joo, tosta riman päältä 115 milliä. Siihen laitetaan merkki. Me tarvitaan nyt enää tätä ruodelautapätkää. On tykkämerkkaa, tähän päätyy näkyviin ja näkee, että meneekö se käsisirkkeli sitten suoraan. Ja sitten tosta merkistä katsotaan vatupassilla suora linja. Pyörii lähellä käyttää, mutta ei ihan. No, se on tossa. Siinä on hyvä. Siihen vedetään tämä sahausviiru. Ja ihan sitten vapaalla kädellä ilman mitään ohjuuri, niin tuolla käsisahalla poistetaan tämä pala tästä. Näin.
Itse asiassa mun kannattaa se piirtääkin tälle sisäsivulle, koska mun on helpompi aloittaa tästä päittäispuusta se sahaus kuin tuolta vinosta pinnasta. Niin piirtää se sitten kaikki kuitenkin tälle puolelle. Tuohon pikkuinen kynämerkki, noin. Siitä vaateri. Se on tuossa. Kova tuuli, valtava tuuli. Noin. Siitä pois. Ja nyt muistetaan, että se oli 115 milliä. Täältä se 115 milliä. Se olisi tossa. Noin. Ja vaateri. Oho, aina se heilahtaa vähän toi passi, kun piirtä. Yhdenkään koittaa pitääkin tosta poikki. Se pois. Joo, näin. Kaikki sama juttu. No niin, käydäänpä sahaamaan nämä kulmat pois. Laitetaan viiltosuojahansikkaat käteen. Voi vaikka pysäyttää ton käsisirkkelin terän vauhdista. No ei nyt sentään. Sattuu olemaan tuolla IKH:n tarjouskorissa ihan hyvän tuntuisia hanskoja. Kotkan mikrokulma kautta IKH. Isot tarjoushanskalaarit, 2 euroa pari. Hae omasi. Ei ollut kaupallinen yhteistyö. Kuulosuojaimet. Silmäsuojaimet ja Suomen puolustusvoimain kenttälakki. Siitä lähtee. Aiku tuli hyvä. Sitten enää 12 kertaa sama. Jes. Jos tuo lähemmäksi. Tässä olisi kiva se akkukäyttöinen milvoke, mutta näillä mennään, mikä on. Numero 3. Numero 4. Ja 5. Kohta jo puolessa välissä. Nyt älysin olla laittamatta näitä nauloita ne liian pitkälle, vai olit se naula vai ruui? Ruui, kun mulla ensimmäinen ruodelauta tuolla toisella puolella paikalla. Ennen kuin sahasin näitä, niin sahasin 2 kertaa ruui tämän sahan, mutta ei se onneksi tylsynyt silti, kipinät vaan lenti. Ja nyt se ruodelauta käyttäisi vielä eilä, edessä kun sahan, niin mahtuu päätähän väliin paljon helpommin. Nikkää nyt, no kaikki sahattu. Oho. Ei muuta kuin tervaa perään.
hirmuinen tuuli. Näitten kanssa tänään saunan lämmitetty illa. Hyvin hyötypalikoita. Murustakaa ei me hukkaa. Tuolta tervamestari tulee perästä ja vetelee näihin päihin tervan sitten tuohon katkaisupintaan. Ai että tulee hyvä. Nyt siinä on ensimmäinen ruodelauta menos paikalle. Päädyt ja alaleikkauspinnat on tervamestari tervannut. Ja tää kannattaa laittaa tää ruodelautku niin, että tää ei ainakaan ala tää rimanpää tai mikään tästä kantamaan. Että mieluummin millin pari yli kuin yhtään tonne sisäänpäin. Niin sen saa tähän tikattua tukevasti sen räystyslaudan sitten kiinni. Ja nyt laitan nämä ensin kaikki yhdellä tämmöisellä, onko tämä 4 tuuman naula vai mikä tämä on? Se menee tuon riman läpi tuonne kattotuoliin. Tuosta yläpuolelta ja sitten tästä alhaalta ne tikataan kaikki ruueilla viistoa tuonne sisäänpäin. Sen jälkeen se asennellaan tähän se räystäslauta. Ja nämä tulee 3 pätkästä, eli päihilaitoin nyt ehjät tässä lähdössä. Ja keskelle tulee 3 kattotuolin ylitys, eli 2 kolon yli menevä, mihin tulee sitten päittäissaumat. Ja siitä se sitten lähtee eteenpäin. Tälle tulee kaveriksi sitten toinen tähän vielä ihan kiinni, niin saadaan tästä räystäistä vähän jäykempi. Me lyön nämä viimeiset naulat tänne. Jos menee ohi naulan kannan, niin se on sitten tuulen vika eikä mun. Pitää vähän painottaa sisään. No. Täällähän se vasta tuuleekin. Noin. Kun tätä kattoo, niin Aika hyvältä näyttää. Noin. Nyt meillä on siinä 2 ruodelautaa tiukasti toisissaan kiinni ja sitten tämä räystäslauta, se on ensin naulojen kanssa tikattu tähän ruodelautaa kiinni tuonne 4-tuumasille. Ja sitten se on vedetty näille pitkille, tai pidemmille kuin tämä, tästä vielä tuonne päittäispuuhun. Siinä on naula sekä ruui. Ja nyt näissä on naulat ensin, millä ne on pantu kohilleen. Ja sitten tuosta vierestä vedetään vielä tällaisille 16-senttisille. Menee läpi ton korokeriman sekä sitten pitkälti vielä tonne kattotuoliin. Kyllä pitäisi kestää. Noin. Nyt meillä on niinku räystäs valmis. Ja tästä alkaa sitten toi 400 palikka väli eli 500 keskeltä keskelle jaolla sitten toi ruodelautojen asennus. Tässä meni monta tuntia näissä 3 laudan laitos, kun tää tulee aina 3 pätkästä tää yksi. Tää on, tervamestari on tervannut hyvin kaikki ja sitten myös noi jokaisen, minne tulee liitos tähän kattotuolin päälle, niin ne päät on hyvin tervattu ja on tiukasti naputeltu vasarankaa päittäin se lankku siihen kiinni ennen kuin se on kiinnitetty. Sitten siihen sivellään tervaa vielä siihen päälle, niin hyvä tulee. Tervaa pitää laittaa paljon, mutta ei liikaa. Mutta ei sit voi liikaa laittaakaan. Yes. Ei liiku! Aika suorallekin se näyttää. Sehän on siis tästä keskituolilta, eli tästä noin 5 milliä ylempänä kuin ne päät. Hyvin vähän kaareva näin. Mutta näinpäin luoti suora. Tai ainakin pitäisi olla, koska se on langalla laitettu. Nyt meillä on täällä vielä yksi liitos laittamatta, pari ruuvia. Sitten päästään tuohon ruodelautojen asennukseen. On komia räästäs. Takuu voisi mennä. Joo, suurkiitos tervamestarille. Oli suurena apuna Jari tänään, ei olisi yksin tähän vaiheeseen saatu. Räystään alkuun siinä nyt. Yllättävän kauan menee aikaa tässä näin. Kyllä ne on nyt kaikki tukusasti kiinni. Sitten katsoo jatkuuko huomenna vai mikä päivä sitten toi ruodelautojen laitto tonne ylös. Mutta tää on nyt tää hankalin aloitus tähän tehty. Kaikki noi viistouksien sahaukset. Räystäslauta on molemmilta puolilta tervattu.
Samoin nämä kattotuolin päät sekä noin ala viistosahaukset myös. Ihan hyvän näköinen räystäs. Voi tätä tervan tuoksua. Joo, jos se nyt sataisi, niin ehkä parin päivän töiden jälkeen saisi ton takapuolen tähän samalle mallille kuin tää etukio. Sitten mitat papereille pelleistä ja tilausta sisään, kun se aika koittaa. Tulee yhden firman kautta. Ja vihreä tuommoinen, niin kuin toi on toi taustan kuusi metsä tuolla. Havun vihreä on ihan hyvä sävy siihen. Tässä on loput puut ja polttiksille vähän mainosta. Puuta ja maata Kotkasta Hakamäestä löytyy. Erittäin hyvä puukauppa. Tässä on nyt 1, 2, 3, 4, 8, 8, 16 on noita täyspitkiä ruodelautoja vielä. Ja tähän menee niin kuin aina tuohon yhteen varviin menee kaksi kokonaista, sitten tuollainen suunnilleen puolikas. Eli 2,5 lautaa menee niin kuin yhteen. Tuossa on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kertaa 2,5. 2 kertaa 7 on 14. Joku 17 lautaa siihen kai menee. Ja tässä on, ei kun tuossa päällähän on vielä pitkiä kanssa. Kyllä ne riittää ihan hyvin joo. Ja sitten nämä on noihin, tämä on 150 kertaa 22. Niin nämä on sitten noi otsalaudat tuohon räystään päähän. Elikkä tuohon sitten. Sitten kun nämä sahataan siihen lopulliseen määrämittaan, niin tuohon alle laitan sitten vielä jonkun kakkosnelosen pystyy tai jonkun vastaavan, mihin kiinnittyy sitten hyvin toi näin päin toi otsalauta. Ja toi kurkihirren murikka tulee jäämään kans siihen katon alle sateen suojaan. No, tää oli ihan hyvä päivä. Tähän sisältyy vähän 4-vuotissyntymäpäiviä ja pieniä hääkuvauksia tuossa välissä. Ja ennen kuin pääsi tänne työmaalle, niin kello oli aika paljon, mutta siihen nähden on hyvä, että saatiin toi takapuolen räystäs. Jatkuu joku päivä. Pysykäähän mukana videossa. On moi! Se on siinä. Joo, nyt on ruodelautojen laitto tänne Kuusiadan puolelle. 4 varvia tulee vielä tän nykyisen laudan jälkeen. Äsken piti käydä hakemassa lisää ruueja ja edelleen jatkoskohat aina tervataan, mitkä menee päät vastakkain puissa. Ja jokainen pauka otetaan 4 tuuman naulolenstosta ylhäältä kiinni ja sen jälkeen 16 senttisellä ruuilla tosta läpi ruodelaudan ja riman sinne kattotuoliin menee 100 milliä ruuvi vielä. Luulis niitten kestävän. Joo, tää on ihan hyvin nyt lähten tänään edistyyn. Tos oli vaimo oli auttelemassa aamulla tos hetken aikaa ja nyt kaveri tuli tohon vielä, niin tervamestari sahaa mulle pätkiä tos alhaalla ja mä annan täältä sille mittoon ja mun ei tarvi koko ajan juosta ylös ja alle sitten. Mut että tässä ei sen enempää kuvattavaa sinänsä, että lautaa paikalleen ja naulaa ja ruuia ja niin päin pois, niin katsotaan sitten kun alkaa olla valmista, että minkä näköinen siitä tuli. Pysykää kanavalla.
Huhhuh. Koko sunnuntai-päivä tässä on mennyt. Nyt loppu ekan kerran akkukoneesta akku. Elikkä nyt laitetaan tää viimeinen ylimmäinen ruodelauta. Ja täällä on alla, niin kuin muistuttaa aikaisemmista videoista, niin on se 3 mm paksu kulma latikka, missä on ruuit, kahdet ruuit. Niin välillä on poraus osunut siihen kantaakin, mutta tästä pikkusen vinosta, kun vetää alkureijan tällä, niin saa siihen metalliin reijän, että saa sitten tollasen 160 millisen ruuin läpi sen alusriman ja raudan tonne kattotuoliin saakka, niin tää on kuin tauti kiinni tää ylimmäinen lauta tässä, että varmasti ei lähde minne. Eli nyt nämä kaksi reikää painetaan tähän sitten viimeisillä voimilla. Niin. Se meni hyvin. Nyt on näköjään kunnollinen poranterä. Äsken yksi katkes ja yhdestä meni kulmat, kun se osui siihen jonne ruui tuolla puun sisällä, kun ei sinne näe, mitä siellä on. Noin. Pellin reuna tulee tästä muutaman sentin yli tai sentin tai kaksi tai jotain. Tähän jää sellainen reilu, noin 15 senttinen tuuletusrako tähän koko harjan matkalle, mihin pääsee sitten purkautuu toi aluskatteen päältä tuleva ilmavirta. Ja sitten tästä päittäin sitten tästä harjalistan alta, mikä jää ilmavaksi siihen, niin sieltä se sitten pääsee ulos. Pitäisi ilman kiertää ihan hyvin. Yksi reikä vielä tuohon. Oi, oi. To last one. Pukin viimeinen poraus. Aika hyvin meni. Onks mulla vielä yksi ruuhtaa pitäisi olla? Näinhän tänne verkkarin taskuun jumiin nää piikit. No niin. Välipalikkaa ei enää tarvita. Eli tähän ylös tuli siis tälleen lähekkäimmin sit nää kaksi viimeistä lautariviin. Viimeinen ruui. Se on siinä. Ruodelaudotus on valmis. Yes. Yes. Katsotaas vähän miltä se näyttää. Joo, oli siinä hommaa. Ei se ihan oo tosta noin suitsait, vaan vaikka sen aina kuvittelee helposti tuolla maassa ollessaan. Mutta aika hyvältähän se nyt näyttää. Ruodelaudotus olisi valmis. Tää on tää nurmikon puoleinen osa. Tässä on nyt rakennus keskeltä ja kyllä sen ehkä tuossa aavistuksen tuossa kamerassakin voi nähdä, että siinä on tosiaan harja on keskeltä sen 40-50 milliä korkeammalla kuin noi päädyt. Pieni pyöreys ylöspäin, niin oli tarkoitus niin kuin saada ja räystäs on vahva paketti. Erittäin suuret kiitokset tervamestarille avusta. Oli kyllä suuri helpotus näiden lautojen laitossa, kun sai mitan sanottua ja piirrettyä ja tuli valmis lauta alhaalta ja tuli ruui ja tuli naulu. Ei tarvi niin paljon juosta tonne alas. Silti tässä on aivan loppu kyllä. Polvet sekä mies.
No niin, laitetaan tämä projekti poikki tästä ruodelautojen asennuksen valmistuttua. Seuraavaksi täytyy mittailla tämä katto kunnolla ja tilata kattopellit siihen. Siinä menee muutama viikko sitten, kun päästään jatkamaan. Joten kiitos kaikille, ketkä jaksoitte katsoa loppuun tämänkin videon pätkän. Pistäkää kommenttia sinne alle, mitä mieltä olette. Ja sitten voi laittaa kanavaa tilaukseen, jos huvittaa, ja jakaa kaverille näitä, jos jollain muullakin on vaikka tämmöisiä rakennusprojekteja. Tästä tuli ihan hyvän näköinen. Siis ei tästä, mutta tosta. Joo. Pukinpaja kiittää kaikkia katsojia ja hiljentyy tähän sunnuntai-iltaan. Tämä video tulee teille ulos varmaan sitten ensi viikon torstaina illasta. Että kiitos. Eipä muuta.